Edellä
Lah kan le ai kak sing semat di sit dia di sit. Norjan Per Christian Skinne, Skinne Brothers from Kotjan Transenilla, 6.41. Korjaan 7.5.64, tuo 7.41 jalka on tullut Peter Edundille. Nopeimmat päästä tähän mennessä kuitenkin vastaa Tomppalainen 7.53 toisella kierroksella, sitten Tomppa kärjessä, ja tämän epävirallisen kirjanpidon mukaan. Tammy Brander, Jack Brooks ja Brolle Benetalla radalla 2, ja Tammy Parkinen. Skinne voittaa 7.5. Nykyistä etupyörä ilmassa jälleen todella tyylikkäästi. Ennätysaika tuolla autolla on niinkin kova kuin 5.179. Loppunopeudella 418 km tunnissa tulee näyttämään meille, kuinka nitrometaani palaa menevässä alaskadon. Näin nykyistä on selkämenosuuttaan päin ja näin se tarkkaa sitten parkkimaiden tilapyörä. Rämäpää Arto Artsi Nykvist, mies joka tunnetaan maailmalla hurista moottoripyörätempuistaan, kellottaa siis seisovaa varttimailia selkä menosuuntaan päin pimenevässä kesäisessä elokuun illassa. Tosin kyllähän tämä keli alkaa pikkuisen tuonne syksyyn päin viitata, mutta joka tapauksessa hyvä, että näinkin mukava keli täällä. Se on todennut lähdin jälkeen, että ei tulla pyörällä kukaan etuperikään näin nopeasti ajossa. Sitten takaperin 12.962. Ja me sitten täällä tarkkailemme, mitä miehillä on seuraavassa mielessä. Näin nykyästä etuperikään. Autoihin. Aikamoista haipakkaa tulee kohti tätä lähtöaluetta. Ja kiipinä suihkut siellä vain seuraavat artsimiklistiä, kun hän luukin jätä varassa kiittää. Sitten hypätään takaisin tuonne pyörän kyytiin ja kyytit on todellakin aplodinsa ansainnut. Hän pitäisi tuossa todella kyykkäät kiipinä suihkut siellä tulomatkansa varrella. Ja on tuohon tuo temppu todella hienosti tälläkin kertaa. Sitä. Tämä lankatokin mikrofoni toimiva ja nyt on kyllä täytyy todellakin kääntää tuon pyörässä yli yhdessä kulmaa ja näin oli tälläkin hetki puolia täällä alastarannutin vuorolla ja kohta mies sujahtaa sitten lähtöpaikan ohi tuonne pyörän viikkoon Artsi Nykvist kohti tätä lähtöpaikkaa.
miestä harmittaa oikein, että kiroilu kuulee tänne saakka. Ja jätennyt takuvat. Nyt ainakin tuon takalasi käväisi maan pinnassa. Ja nyt kyllä käytiin melkoisen alhaalla asti. Minkä sille teette tekemään jälkeen? Ja sieltä tulee ja sinne menee Artsi Nyykkä Nykvist, suomalainen moottoripyörä akrobaatti. Thank you.
Jari Heinonen, Janne Nykäsellä olisi täällä tornin juurella asiaa, joten mikäli kuulet kuulutuksen ja olet siellä jossain paikan päällä, niin tulepa tänne tornin juurelle. Siis Jari. Kaikki ne vaivat, että minä Terve! Kato, mitenkään menee huuruun. Tänä vuonna saanut tänne. Et vai? Viime vuonna. Viime vuonna ei ollut käynyt hienoa korttia. Ei ollut. Oi hyvä. Jakson. Ei tämä ei niin paljon vaadi. Siinä pitäisi lukea Anita Mäkelä. Jos toisin saat samalla sutasulla, niin kiitän. Se meni ihan samalla. Ole hyvä. Kiitos. Thank you.
Muutama kuva tuosta yleisön merestä. Nyt kaikki voivat vielä räpsättää itsekin siellä muutaman valokuvan saman tien. Ottakaa valokuvia toisistaan ja tästä tornista, ihan mistä vaan saadaan salamatkin räpsämään. Ja jouluhussikin ilmitellaan punavalaa sitten. Ihan kivan näköistä meikkiä. Varsin onnistunut tapahtuma on ainut huomata sen laskeutu tänne radan pintaan ja teki tuosta radasta oikein pahuksen liukkaan.
sitten nopea sammutus tapahtuma. Täällä näin, ehkä enemmänkin olisi tuottu saanut tuossa pelättää, mutta tämä homma on sen verran kunnossa, että meille kaikille täällä Alastaren Pinkuudelmaan radalla, että mitä riskiä tuossa ei tahdottu ottaa ja Tuulalle terveisiä. Rauha. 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 Anita Mäkelä, tuo Tulimeri oli mieletön. Mistä tällainen idea sulle syntyi? Me nähtiin Mantorpissa tämmöinen Fibionaut ja ajateltiin kokeilla. Eli tämä oli ihan souta soun takia. No miten tuo kaikki tuossa Fibionautissa tapahtuu? Eli siinä levitetään bensaa, pojat tuikkaa tuleen ja kun mä odotan vähän aikaa ja lähden menemään ja siinä mennään sitten Tulimeren läpi. No siinä täytyy olla riskejä mukana, mitkä ne on? Toki on kaikessa aina omat riskinsä, mutta mä näen, että tässä on aika pieni. Että ehkä suurimmat on, että kone vaurioituu tai että kone stumppa, eli sammuu sinne Tulimeren keskelle, mutta aika pieniä ne riskit kuitenkin on. Ei se niin vaarallista ole. Risto, lyhyesti ja ytimekkäästi, miltä tuntui sukeltaa tuonne pimeyteen? Se oli todella kova kokemus. Mä oon todella iloinen, että se on ohi. Kaikki meni kuitenkin hyvin. Kaikki meni hyvin. Mä en nähnyt maalia ensin, mutta sitten sieltä se rupesi tulemaan sieltä sumuseasta ja mä tiesin, että mä pääsen perille ja mä avasin varjot vähän ennen maalia. Oliko tämä ensimmäinen ja viimeinen kerta? No ei, kyllä tämä on niin hauskaa, että kyllä me tehdään tämä uudestaan.